jätkä jätkä nimi oli joku Stigeni. Jätkä on jumalauta, köyhä miehen biiberi. Ha, voit mennä tappamaan itsesi. Sun mikkikoppi on takapihan liiteri. Riski räppä aina kovasti, metsi letti. No jumalauta, kato omaasi. Yeah, eli tätä vittu narttudissa. Opettele vittu ruma hinti käymään parturissa. Yo, eli riski mikki spittaa luja. Oot niin wacki, et se mutsiski vihaa sua. Yeah, tyylit nosturis laittomii. Sua vihata vittu enemmän kuin Pornhubin mainoksii. Tuut mun korvat vittu särkemään ja huomon vittu läpi läin voiteta battleja. Ha, kaikki täällä kehu riskin verseitä. Mä en jaksa katella sun selluliitin persettä. Yeah, eli rikki tosta puottaa. Tuolla sun lapset vinkuu, et ne sais ruokaa. Yeah, eli tippu aina verseet. Jätä mikki tänne ja me ruokkimaan perheet. Mutta on hienoa, että sulla on tänään edes vaatteet päällä. Joo, ja riski iskee varmasti. Tänään vaatte päällä oot tottunut näkeen alasti. Yeah, eli rikki heittää tuskin paskaan. No totta kai kun käy joka päivä sua nussimassa. Yeah, eli panee sun mut siis täällä ja panne takapäin mut ainoastaan pussi päässä. Eli oon vaan lyönyt lisää, mä safkaan nisti pataa. Vittu sä et oo syönyt mitään. Yeah, metsi heittää vittu aina. En oo nähnyt jätkä joka ois näinkin laiha. Heitä jälleen. Sä oot niin laiha, että jos sulla ois kello, niin kävelisit tälleen. Riski näitä riimei kova droppa. Mulla on reikin farkus, mut sut on lasten osastolta. Jätkä ova vittu PA, kun tulee battle ja se pukeutuu sirkusteltaan. Ha, eli heitetään sut vittuun, kun sä et oo ees pelle, vaan koko vittun sirkus. Ha, lähde siitä himaan poika ja tieksis, et sun mutsi rakastaa mun kiharoita. Ja, eli fressi ja mukava. Hei, onks siellä jätkät messissä mukana? Yeah. Eli naura jätkää setille ja ihan kiva takki vittu terve menoo lenkille. Joo, eli riski verset vetää ja nää passitetaan suoraan vittu lenkeilemään. Eli riski mikki tarttuu ja mä luulin et tolla jäbällä oli tiukat farkut. Yeah, eli mitsi heittää tuskinpa ihan kivat farkut vittu pellistu sun mutsiltas. Yeah, eli rikki heittää taas se taski. Metsi on käynyt läpi sun mutsin vaatekaappi. Ha, eli riski sen kyllä tietää mutsin vaatekaappi. Hetkoneen sä asut siellä. Aiheena on lapsuus. Äijä mikki naina veti turhaa, mut sun nuoruus oli se, et sun faija veti turpaa. Yeah, eli verset väkivarmaa ja jätkän elämään kuuluvaa vittu perheväkivalta.